Elokuun 8. päivä. Ensimmäinen kerta useampaa kuukautta, että on laittanut takkaan tulee. En ole viikkoa ollut tällä mökillä ja jonkun verran kolokko ja koste oli tämä mökki, niin laittoon tulee. Yöt alkaa tähän aikaan olla ja melko viileitä ja kosteita, niin se vaikuttaa jo sisätiloihinkin sillä tavalla, että joutuu aina vähän polttelemaan joko kaminassa tai takassa tulta. Kello on 9 aamulla ja eilen paistoi aurinko ja nyt tulee vettä. Sade vaihtui tunnissa auringon paisteessa. Se ilma on aika paljon viileytynyt, etkö 17 astetta lämmintä. Ja niinhän se on luvannutkin. Maassa on jo ensimmäisiä keltaisia lehtiä. Kertoo vaan, että sieltä se syksykin tulee jossain vaiheessa.